No niin, hei kaikki suomikoululaiset ja tervetuloa Suomikoulun online-opiskelun pariin. Kyseessä on nyt viikon lukuhetki ja tänään luemme kirjaa nimeltä Jussi ja orkesteri. Joku teistä on saattanut jo kuulla tämän tarinan aikaisemmin, mutta ei hätää, koska tämä on niin hauska, että sen voi kuunnella myös toiseen kertaan. Aloitetaan. Jussi on saanut rummun. Nyt hän rummuttaa kaiken päivää. Kuulostaa hurjan hienolta, kun Jussi paukuttaa rumpua. Joskus hän lyö pehmeästi. Kun hän koskettaa rumpua oikein keveästi, kuuluu vain joskus Jussi lyö rumpua toisella takatassullaan. Mitä tuo on olevinaan, sanoo Lassi, Jussin paras kaveri. Mutta tiedätkö, mitä minulla on selän takana? Se alkaa tavulla trum ja päättyy petti. Trumpetti, sanoo Jussi. Hienoa, nythän minä voin lyödä rumpua ja sinä puhalla trumpettia. Sitten Jussi paukuttaa rumpua. Ja Lassi puhaltaa trumpettia. Mutta nyt joku taitaa pyrkiä sisään. Tulija on Jenni ja hänellä on kitara. No sinä saat soittaa kitaraa, Lassi puhaltaa trumpettia ja minä lyön rumpua, sanoo Jussi. Ja Jussi paukuttaa rumpua. Lassi puhaltaa trumpettia. Ja Jenni näppäilee kitaraa. Mutta joku taitaa taas pyrkiä sisään. No onkos mokomaa nähty? Nalle Vintiö lyö triangelia. No sinä saat lyödä triangelia, Lassi puhaltaa trumpettia, Jenni näppäilee kitaraa ja minä lyön rumpua, sanoo Jussi. Sitten Jussi lyö rumpua. Ja Lassi puhaltaa trumpettia. Jenni näppäilee kitaraa. Ja Nalle Vintiö lyö triangelia. Mutta joku taitaa taas pyrkiä sisään. Hei vain, nyt saapuu Kinski-hiiri soittaen huuliharppua. No sinä saat puhaltaa huuliharppua, Lassi trumpettia, Jenni näppäilee kitaran, Nalle Vintiö lyö triangelia ja minä lyön rumpua, sanoo Jussi. Ja sitten Jussi lyö rumpua. Ja Lassi puhaltaa trumpettia, Jenni näppäilee kitaraa, Nalle Vintiö lyö triangelia ja Kinski-hiiri soittaa huuliharppua. Mutta joku taitaa taas pyrkiä sisään. Entä nyt? Sisään astuu karhu, mukanaan pölynimuri. No ei kai sentään pölynimurilla voi soittaa, sanoo Jussi. Kyllä voi, sanoo karhu. Kuuntelepa hätä. Joku taitaa taas pyrkiä sisään. Sisään astuu kettu työntäen ruohonleikkuria. No ei kai nyt sentään ruohonleikkurilla voi soittaa, sanoo Jussi. No, mitä? Kyllä voi. Tältä se kuulostaa. Voi miten typerää. Eihän tuommoinen ole musiikkia, sanoo Jussi. Ihan korkea sääntöä. Mutta joku taitaa taas pyrkiä sisään. Onko tuo mahdollista? Näet, sisään astuu koira, nakutellen pottaa. Tätä tyhmemmässä en ole ikinä ollut mukana, sanoo Jussi. Ei kai sentään nyt pottaa voi orkesterissa soittaa. Kyllä voi. Se kuulostaa superhienolta. Kas näin. Mutta joku taitaa taas pyrkiä sisään. Varjelkoon. Mitä tuo on olevinaan? Sisään astuu possu, joka soittaa tohveleilla.
Apua, taidan pyörtyä, sanoo Jussi. Soittaa muka tohveleilla. Tämä alkaa olla liikaa. Tuon kamalampaa en ole ikinä kuullut. Tämähän kuulostaa hypersuperhienolta, sanoo possu. Kas näin? Sitten Lassi purhartaa trumpettia. Jenni näppäilee kitaraa. Nallevintiö lyö triangelia. Kinskihiiri soittaa huuliharppua. Ja karhu käyttelee pölynimuria. Kettupäri syttää ruohonleikkuria. Koira nakuttaa pottaansa. Possu taputtelee tohveleitaan. Ja vihdoin Jussi sanoo: minä en halua enää soittaa Moisen Mikko-Linakkari-orkesterin kanssa. Mieluummin lyön yksinäni rumpua. Kas näin. Ja siinä oli tämän viikon satuhetkemme. Kiitoksia osallistumisesta. Ensi viikkoon!